tuo Sakari se voitelussa on kerta kaikki. Joo, se antaa Sakarin puhua koko ilta ja minä vanhas kaakki olisin saanut istua ja kuunnella ja kiitellä Herra. Meillä oli Alpon kanssa vähän tuo, jaa, mä meinasin liioitella. Alpo vähän laiskotteli 2 päivää viime viikolla ja Marian kanssa vaan kuljeskeli. Niin. Ruotsalaiset ei tarvii. Ja minä Polon sain tehdä työtä niin, että meinas polvet nytkyä. Tiistain olimme täällä. Sitten minä olin jo keskiviikkona ja torstaina tuolla Keski-Ruotsissa Valskuukassa. Perjantaina tulin sitten pois ja sitten olimme järven päässä Alpon kanssa sitten taas yhdessä ja sitten yöllä tulimme sieltä pois. Voi mainita sieltä Ruotsista oikein hyviä uutisia, vaikka vain 2 kokouksessa oli mahdollisuus olla mukana. Niillä oli siellä niin pitkä telttakokoussarja, 7 viikkoa kestävä kokoussarja. Se oli 5 viikkoa nyt mennyt yhtä mittaa, ja nyt minun lähtöni jälkeen ne pitää vielä 2 viikkoa. Ja se oli siitä erikoinen sarja, kun Ruotsissahan oli nyt semmoiset tiukat vaalit, kaikkien tiukemmat, mitä niiden historiassa on koskaan ollut. Ja tämän 5 viikon aikana siellä on semmoinen saarnamies kuin Johan Hedlund, hyvin rohkea ja radikaali kaveri, niin eri iltoina oli eri puolueista sitten haastanut sinne teltalle. Ja yleisön edessä sitten tässä tenttas aina niitä puolueiden johtajia, että jos te nyt voitatte näissä vaaleissa, mitä siitä on seuraus? Saammeko jatkaa radiossa? Saako paikallisradio-ohjelmaa? Ja pisti ne kaikki seinää vastaan. No, siinä on vaikea mennä kieltämään, kun 1000-painen yleisö, ja se menee kaikki nauhalle ja kasetille ja lehtiin ja televisioon. Niin sitten kun pääsee valtaan, niin siinä onkin poja probleemaa, jos on mennyt lupaamaan liikaa. No joo, ne lupasivat sitten minulle, että niinä iltoina ei ole sitten poliitikkoja kuin minä olen. Kun ne tietääkään, että minä en oikein ole poliitikkamies, eikä ollut myöskään. Mutta kansaa oli sitä enempi. Ja sattui sellainen, että on minun elämässäni vielä ennen sattunut keskiviikkoillan kokouksessa. Minä siinä yhtäkkiä, kun olin todistanut jonkun 20-25 minuuttia, niin muistin yhden tapauksen, mikä sattui kerran tässä matolla. Kun tähän tuli eräs pariskunta, ne ei kumpikaan olleet uskossa, vaimossa oli syöpä ja mies oli ateisti. Ja kun olin rukoillut sen vaimon puolesta tuossa ja hän tuohon sitten vaipu, ja sitten kysyin siltä mieheltä, että mitä sinä odotat herralta? Tämä oli hyvin iso ja komea mies. Kaikki on tämmöisiä kääpiöitä kuin minä. Niin tämä mies sanoi, että minä olen ateisti. Tuossa matolla sanoi noin. Minä sanoin hänelle, että ei ateisti ole sen suurempi syntinen kuin kukaan muukaan syntinen. Tai haluatko sinä pelastua? Haluan, sanoi mies. Minä siunasin häntä ja julistin Jeesuksen nimessä hänelle anteeksi antamuksen. Ja siihen keikahti vaimonsa viereen niin kuin kotona makuukamarissa. Ja nousi ylös. Ja kun oli mennyt kotikaupunkiinsa 2 viikon kuluttua, oli mennyt siellä erään seurakunnan pastoritykö ja kysynyt, että pääsisikö hän seurakuntaan, kun hän on pelastunut Labualla. Ja sitten minä tämän kerroin. Ja jotakin siihen vielä sitten lisäsin. Niin sieltä yleisön joukosta nousee yhtäkkiä yksi mies ylös. Ja tulee kuin ammuttu kerta kaikkiaan sillä pitkin käytävää, ihan niin kuin nälkäinen susi. Ja minä katson, kun se ukko tulee sieltä ja ei muuta kuin rappuja ylös. Ja tähän minun nokkani alle seisomaan, että no, minä olen ateisti, minä haluan pelastua. Kerta kaikkiaan. Ja kansa kun katsoo ja seuraa, että mitäs tästä nyt seuraa. Minä sanoin, että haluatko sinä oikein pelastua, saada syntis anteeksi? Nyt! Haluan! Ja oli sitten rehdin näköinen kaveri. Minä julistin hänelle syntien anteeksi antamassa, että Jeesuksen Kristuksen nimessä vapautan sinut synneistäsi tässä ja nyt! Sitten hetken kuluttua minä kysyin häneltä, uskallatko sinä tunnustaa, että sinä olet antanut elämäsi Jeesukselle? Hän sanoi, totta kai! Ja sitten hän levitti käteensä ja sanoi, kaikkihan tässä sen näkee. Ja kun minä en ollut kunnolla selvinnyt tästä ukosta, niin 3 ihmistä marssii lavalle. Ja kaikilla sama asia. Mä kysyn, siinä tulee mies, mä kysyn, mitä sä haluat?
Minä haluan pelastua. Mä sanoin, se tapahtuu nyt. Jeesus kysyi, ja niin se oli selällään lattialla. Tulee nainen. Mä kysyn, mitä sinä haluat? Minä haluan pelastua. Jeesuksen nimessä vapauta siihen miehen viereen. Ja se olikin hänen aviomiehensä. Ja niin tulee neljäs. Mitä sinä haluat? Pelastua. Ja taas kenttää sinne. Ja kun ne pääsee sieltä ylös, me jatkamme kokoustamme niin kuin ei mitään olisi tapahtunutkaan. Ja kun tuli loppukokous, niin oli niitä eräitä, jotka tulivat esille antaakseen elämänsä Herralle. Jumalalle kiitos. Tätä tekee Jeesus Kristus. Ei sillä ole väliä, onko ihminen ateisti, syntinen, mikä tahansa. Siitä on vain kysymys, haluaako ihminen pelastua. Siitä on kysymys. Haluaako ihminen antaa sydämensä Jeesukselle? Tapahtui semmoinenkin ihmi, että valtio kustanti mulle hotellissa päivällisiä, jota ei ole 60 vuoden aikana ikänä tapahtunut. Tämä Suomen valtio olisi kuulkaa mulle paljon velkaa, jos ne velkansa maksas. Kyllä mä niin paljon olen tehnyt tämän kanssa eteen työtä, että jos mä laskuttaisin sen, niin pojat pitkä olisi lasku. 12, 4, 16 tuntisia työpäiviä 7 päivää viikossa. Niin on. Niin, sehän tulee koko kansan eduksi aina, kun syntinen pelastuu. No niin, siellä olisi Ruotsin yleisradiosta jo vastassa siellä mennessä. Westerosissa ei päässyt perillekään asti. Se ohjelmapäällikkö plus toimittaja. Ja no niin, ne halusi haastatella ja kysellä näistä asioista sitten. No siinä istui se ohjelmapäällikkö vieressä ja haastattelija siinä. Ja sitten minä juttelin siinä ja vastasin heidän kysymyksiinsä, mitä tämä kaikki oikein on. Tämä, mitä nyt maailmassa tapahtuu ja Suomessa tapahtuu. Sitten ne sanoivat, että nyt lähdetään syömään. Ja niin ne vei komiaan hotelliin. Ja voiko olisi ollut iso maha, että olisi saanut syödä paljon. Tuo mun mahaan ei paljon sovi. Kallis oli lasku. Lähes 300 kruunua. Ja kun päästään teltalle, niin siellä on jo Ruotsin radiosta toinen ukko purkkinsa kanssa kyselemässä asioita. Ja niin tämä ohjelmapäällikkö plus toimittaja, ne tuli kokoukseen mukaan ja istui koko ajan tässä minun selkäni takana ja seurasi sitä, mitä siellä kokouksessa tapahtui. Minä kysyin, oletteko ennen nähnyt tämmöistä? Sanoin, ei ikinä. Mä sanoin, no miltä tämä näyttää? No tämä on jännittävää. Tämä on jännittävää. Joo, kiitos Herralle. Ja tällä tavalla koko Ruotsin kansa, jos vaan silloin avaavat radion, se on ensi torstaina kello 9, kun se tulee heidän yleisohjelmassa ulos, niin saavat kuulla, mitä Jeesus Kristus tekee. Että hän pelastaa, hän parantaa, hän täyttää pyhällä hengellä ja tulella. Herra avaa ovia ilman, että meidän tarvitsee mitään itse tehdä, muuta kuin palvella Jeesusta, rakastaa Jeesusta, niin hän pitää huolen siitä, että ovet aukenee. Idässä ja lännessä, etelässä ja pohjoisessa. Koska Jeesus tahtoo, että kaikki ihmiset pelastuisivat ja tulisivat tuntemaan totuuden. Se on Jumalan tahto. Se on niin selvästi sanottu Jumalan sanassa, että hän tahtoo, että kaikki pelastuisivat. Sinäkin. Se on aivan sama, kuka sinä olet, mutta Jumalan tahto on, että sinä pelastut. Ei huomenna, mutta Jumala tahto, sinä pelastut tänä iltana. Tässä kokouksessa se on Jumalan tahto. Jeesushan aina viittasi, niin kuin täällä alussa jo tuli ilmi, aina siihen, että ihminen pelastui silloin, kun he olivat kosketuksissa Jeesuksen kanssa ja hänen sanomansa kanssa. Ei koskaan Jeesus lähettänyt ihmistä pois, että tule myöhemmin, vaan se oli aina tässä ja nyt. Minun mielessäni on ollut merkillistä eräs Raamatun sana. Ja minusta tuntuu, että tämä on kaikkein vaikein teksti, mitä minä Uudesta testamentista voin löytää. Minä aamulla kävelin siellä metsässä, sillä metsä on minun paras ystäväni tässä maailmassa. Ja siellä ajattelin tätä asiaa, ja ajattelin tätä kokousta, ja ajattelin tätä asiaa. Koitan ajatella, mikä se nyt olisi Raamatun kaikkein vaikein teksti. Se on varmaan aika vaikea. Mattikaa ei osaa sanoa sitä noin yhtäkkiä. Kun se tuli nyt näin yllättä. Ja mikähän se voisi nyt olla? Raaman Uuden testamentin vaikein teksti. Minäpäs luen sulle kappaleen. Kuuntelepas.
Se löytyy ensimmäisen korinttolaiskirjeen 13. luvusta. Jaa, se on kyllä seinillä. Meilläkin se on seinällä, tytönkin huoneen seinällä. Taitaa teilläkin olla. Joo. Ja monessa muuskin talossa tämä on seinällä. Mutta kun Jumala haluaa, että se pantaas vähän toiseen paikkaan kuin seinä. Pantaas tänne, näin. Ja siinä se vaikeus on saada se tänne. Kuuntelepahan nyt. Vaikka minä puhuisin ihmisten ja enkelien kielellä, mutta minulla ei olisi rakkautta, olisin minä vain helisevä vaski tai kilisevä kulkunen. Paavali puhuu tässä itsestään. Vaikka minä olen pannut tuon minän sanan tilalle Niilo. Vaikka Niilo puhuisi ihmisten ja enkelien kielellä, mutta Niilolla ei olisi rakkautta, olisi Niilo vain helisevä vaski ja kilisevä kulkunen. Ja vaikka minulla olisi profetoimisen lahja, ja minä tietäisin kaikki salaisuudet ja kaiken tiedon, ja vaikka minulla olisi kaikki usko, ja suuresta uskosta on kysymys, niin että voisin vuoria siirtää, mutta minulla ei olisi rakkautta, en minä mitään olisi. Ja vaikka minä jakelisin kaiken omaisuuteni köyhäin ravinnoksi, ja vaikka antaisin ruumiini poltettavaksi, mutta minulla ei olisi rakkautta, ei se mitään hyödyttäisi. Ja mitäs tämä rakkaus sitten on olemukseltaan? Rakkaus on pitkämielinen. Rakkaus on lempeä. Rakkaus ei kadehdi, ei kerskaa, ei pöyhkeile. Tähän minä Polonen on pistänyt oman nimeni. Niin kuin muistuttaa, että tämä asia pitäisi nyt olla vähän paremmin munkin elämässä. Mä oon kirjoittanut siihen joskus. Niilo on pitkämielinen. Niilo on lempiä. Niilo ei kadehdi. No tuohon mä nyt voisin vetää viivan alle. Niilo ei kadehdi. Sitä minä en kadehdi ihmisiä, mutta kun puhutaan pitkämielisyydestä, niin ei siihen oikein Niilo enää taas sopia. Se tahtoo katketa joskus niin kuin kanan lento, kun siltä pää hakattu poikki, niin seinää mun pitkämielisyyteni. Ei käyttäydy sopimattomasti, ei etsi omaansa, ei katkeroidu, ei muistele kärsimäänsä pahaa, ei iloitse vääryydestä, vaan iloitsee yhdessä totuuden kanssa. Kaikki se peittää, kaikki se uskoo, kaikki se toivoo, kaikki se kärsii. Rakkaus ei koskaan häviä, mutta profetoiminen se katoaa, ja kielillä puhuminen lakkaa, ja tieto katoaa. Sillä tietomme on vajavaista, ja profetoimisemme on vajavaista. Mutta kun tulee se, mikä täydellistä on, katoaa se, mikä on vajavaista. Mitä sinä ajattelet tästä tekstistä? Oletko sinä koskaan pysähtynyt tämän Raamatun sanan eteen ja ottanut sen ihan todesta, että Jumala tarkoittaa juuri sitä, mitä tässä sanassa sanotaan? Ajattele, miten Paavali sanoo. Hän ei nyt sano toisista ihmisistä, vaan hän sanoo itsestään. Hän sanoo, vaikka minä puhuisin ihmisten ja enkelien kielellä, mutta minulla ei olisi rakkautta, minä olisin vain helisevä vaski ja kilisevä kulkunen. Ajattele, mikä merkitys on rakkaudella ihmisen elämässä. Vaikka puhuisin ihmisten ja enkelien kielellä, mutta jos ei olisi rakkautta, olisin minä helisevä vaski ja kilisevä kulkunen. Eräs seurakunnan vanhimmistoveli, onneksi se ei ole Lapualla tapahtunut, en mä uskalta sanoakaan, jos se olisi Lapualla tapahtunut, oli puhunut yhdessä seurakuntakokouksessa, kuinka kotona pitää elää vanhurskasta elämää.
kuinka Jumala haluaa, että kotona kaikki asiat on kunnossa. Ja te vanhurskaasti siellä pitää vaeltaa. Yksi kaksi sieltä kuulijaa joukosta vähän käsi heiluu. Kalle! Kalle! Minäkin oon täällä! Ja se oli tuon seurakunnan vanhimman vaimo. Älä vaan, Linne, sinä nyt korota ääntä. Jos on syytä, niin sano, kun ollaan kahden siellä illalla. Mä sain jollain tavalla loppuun tämän asian. Mutta asia on näin. Vaikka me puhuisimme ihmisille enkelten kielellä, ja enkelten kieli varmasti on kaunista kieltä. Enkelten kieli ei murra, eikä siinä ole soraääniä, eikä lausevirheitä, eikä panna D-tä ja R-ää ja raaviria sekaisin. Vaan varmasti on kaikki oikein, ja se on sointuvaa ja suloista. Minä uskon enkelten kieli. Mutta vaikka sillä puhuttaisiin ihmisille, niin Paavali sanoi, ei se minua mitään hyödytä, jos ei ole rakkautta. Jos ei ole rakkautta. Jeesusta kohtaan ja ihmisiä kohtaan. Ja ihmiset on pantu mittapuuksi tässä. Johannes sanoi, me emme voi rakastaa Jumalaa, jota me emme ole nähneet, joka ei rakasta veljensä. Ajattelepas, on aivan höpön pöpöä puhua rakkaudesta Jumalaan, jota ei ole koskaan nähnyt, eikä kukaan ole milloinkaan nähnyt, vaan ainokainen poika, joka oli hänen luonaan, on hänet kyllä ilmoittanut, mutta ei kukaan ole häntä nähnyt. Johan, on mahdoton rakastaa Jumalaa, jos ei rakasta veljeä, jonka on nähnyt. Voi rakas taivaallinen isä, mitenkähän tämän porukan käy oikein vielä? Kyllä on niin paljon tässä maailmassa vihaa, katkeruutta, väkivaltaa, sortoa, pahan puhumista, toisen elämän vaikeuttamista, halveksimista, alentamista. Ja kuitenkin sanoi monet olevansa kristittyjä ja matkalla taivaaseen. Ja Raamattu sanoo, ei voi rakastaa Jumalaa, jota olen nähnyt, jos ei rakasta veljeänsä, jonka on nähnyt. Vaikka puhuisin enkelten kielellä, jos minulla ei olisi rakkautta. Helisevä vaski ja kilisevä kulkunen, jolla ei ole mitään merkitystä. Ja Paavali menee vielä pidemmälle. Vaikka antaisin kaiken omaisuuteni köyhäin ravinnoksi. Ajattele, vaikka ihminen olisi niin uurautuvainen, että koko omaisuus, mitä hänellä on, hän jakelisi sen köyhäin ravinnoksi. Sitä pidettäisiin melko suuremmoisena tekona, eikö totta? Mutta Raamattu osoittaa, että ei sekään hyödyttäisi mitään, jos ei olisi rakkautta. Ja vielä pidemmälle Paavali menee ja sanoo, vaikka minun antaisin ruumiini poltettavaksi, mutta jos minulla ei olisi rakkautta, ei se mitään hyödyttäisi. Merkillinen voima tuo rakkaus. Merkillinen aarre tuo rakkaus. Merkillinen asia tuo rakkaus, joka kohoaa kaiken yläpuolelle tässä maailmassa. Ja tässä ei ole kysymys siitä rakkaudesta, josta hornataan diskossa ja höpistään ravintolan sumeissa ja tupakan savuisissa, usvaisessa ilmassa. Ei se sitä, siitä ole kysymys. Vaan on kysymys Jumalan rakkaudesta,
joka on vuodatettu meidän sydämimme pyhän hengen voiman kautta. Jumalan rakkaudesta, joka on puhdasta, pyhää, todellista, oikeudenmukaista, lämmintä, hellää, toisen ihmisen parasta ajattelevaa ja hänen hyväksensä toimivaa rakkautta. Siitä on kysymys. Ja Paavali tässä sitten kertookin tästä rakkauden perusluonteesta ja sanoo, rakkaus on pitkämielinen, pitkämielinen. Voi miten joskus tämä asia klikkaa meidän elämässämme pahan kerran. Eräs saarnaaja veli oli kerran matkalla, saarnamatkoilla. Se oli silloin, kun nämä autot oli vielä huonompia. Oli syksyinen, pimiä, sateinen ilta. Ja sitten eräs veli kuskasi häntä autollaan. Ja se auto pysähtyi siellä matkalla, eikä ottanut lähtiäkseen. Mä saarnaaja istui siellä autossa, mitä sinne hyödytti sinne sateeseen mennä, kun ei enää mitään voinut tehdä siellä. Tämä uskovainen veli, joka ajoi sitä autoa, hän meni sinne ulos työskentelemään. Kastui siellä, tuli rapaseksi siellä ja yritti saada asiat kuntoon, että voitaisiin jatkaa matkaa. Eikä hän ollenkaan hermostunut, eikä tullut pahalle mieleen, eikä mitenkään noitunut, että nyt kun tämä nyt piti tällä tavalla tapahtua, vaan korjailee siellä, yrittää parhaansa, aivan likomärkä. Ja vieläpä joskus silloin tällöin kuuluu sieltä hiljainen, kiitos Jeesus. Tämä autossa istuva sanoi, että mitenkä kuule, sinä vaan noin rauhallinen oot, vaikka tämä nyt näin kaikki meni tällä tavalla. Niin tämä veli sanoi, hänellä oli viisautta, hän sanoi, että tavallisesti kun minä lähden matkalle, minä otan 2 pussia mukaan. Toisessa pussissa minulla on aina kärsivällisyyttä. Ja toisessa pussissa minulla on pitkämielisyyttä. Ja kun minä olen kuluttanut loppuun tämän kärsivällisyyden, mikä siinä pussissa on, sitten minä avaan tämän toisen, missä on pitkämielisyyttä. Ja se ei lopu. Ja rakkaus on pitkämielinen. Se ei ole ihmisponnistelun ja ihmistyön ja ihmistuskan tulos, vaan se on sen tulos, että pyhä henki on ottanut asumuksen ja hallintavallan ihmisen elämässä. Ja ihminen on pyhän hengen voiman kautta kasvanut pitkämielisyyteen. Eiköhän tarvittaisi tässä maailmassa melkoinen annos tällaista rakkautta vai mikä? Mitä? Sitten sanotaan, että rakkaus on lempiä. Lempiä. Mutta eihän mies voi olla lempi. Paavali kirjoittaa filippiläisille, tulkoon teidän lempeytenne kaikkien tietoon. Tässä kaupungissa aikoinaan oli eräs uskovainen lääkäri. Ja hän kertoi kokemuksestaan. Kerran oli sellainen tilanne, että jostain syystä yhtäkkiä ilmestyi huoneeseen henkilöitä ja tuli sellainen tilanne, joka oli tavattoman epämieluisa. Ja sitten hän kertoi, että hän meinasi 1-2 sitten vähän ratkoa asioita siinä. Niin sanot yhtäkkiä, kun välähti vain hänen mieleensä tämän raamatun kohta. Tulkoon teidän lempeytenne kaikkien tietoon. Ja silloin hän otti toisenlaisen ilmeen ja alkoikin keskustelemaan toisella tavalla, kun juuri oli tulemassa toisella tavalla. Tulkoon teidän lempeytenne kaikkien tietoon. Kaikkien tietoon. Eikö se olisi hupasaa, jos Lapuallakin tiedettäisiin, että jostakin ihmisestä tämä on lempiä ihminen. Ja kaikista ihmisistä voitaisiin sanoa Lapualla, että kyllä se on lempiä ihminen. Se on suloinen ihminen. Se on miellyttävä ihminen. Sen kanssa voi oikein puhella ja keskustellakin. Mutta kun toista on kerta kaikkiaan niin kataja pensaita. Kun vähänkin lähelle menee, niin pöt! Pöt!
Voisi sanoa melkein, että on kuin kata ja puska ja se on tullut kaikkien tietoon. Ja tiedätkös muuten sinä, joka oikein oot äkäinen ja ilkiä ja pirullinen, niin tiedätkö, että se muuten tiedetään? Koko pitäjä tietää, kuinka kelju sä oot. Ja sä saatat luulla, että sä oot oikein hyvä ja kultainen ja suloinen. Ja sitten vielä sanot, että juu ja minä oon niin rehellinenkin, että minä sanon aina totuuden. Ja oot pirullinen ja häjy. Mites? Tässä on tulko teidän lempeyteen ja kaikkien tietoon, sanoi Paavali. Ja tässä hän sanoi, että rakkaus on lempiä. Ei totuudesta tarvitse tinkiä tuumaakaan, ja silti voi olla lempiä. Jos pyhä henki saa hallita ihmistä. Lempiä. Vielä edelleen Paavali kertoo, rakkaus ei kadehdi. Voi hyvät veljet, ei kadehdi. Mutta kun tuo kranni osti justiin tässä uuden auto ja mulla on tämmönen röppänä. Millä se mahtaa niitä oikein ostella? Ja se kuulemma sai aravalainankin ja minä en saanut. Ja ne siihen on tuttu noiden kunnan miesten kanssa ja ne puolsi sitten. Minä olen aina tottunut kärsimään tässä maailmassa. Lapsuudesta saakka ja näin näytti nykki taas menevän. Noita tuuras niin. Aine nosti tuolle Santerille palkkaa ja me on ollut yhtä kauan tässä tehtaassa. Kyllä se nyt olisi saanut tyytyä siihen entiseen ja jos korjaamista olisi ollut, niin minun palkkaahan sitä olisi pitänyt korjata. Katoppas kun nosti nätin päällystakin ja justhan se on ostanut entisen. Minkä se sen entisen pani? Ja mulla on 6 vuotta ollut jo tämä vanha takki. Aivan nukalla on jo tämä pinta. Kehtaskin jo ostaa toisen takin. Kyllähän tässä nyt on muitakin kuin tarvis uutta syystakkia ja näyttelee tuossa vielä tuota takia. Suomalaisen perusluonne on kateus. Tuolla siirtolaismaissa Amerikassa ja Kanadassa se tulee hyvin voimakkaasti ilmi. Kyllä se täälläkin tulee, etten minä siirtolaisia sorra. Mutta se tässä, minkä mä nyt sanon, se ei tässä maassa niin näy, kun kaikki on suomalaisia. Mutta siellä saattaa esimerkiksi suomalainen perustaa pienen kaupan tuohon. Suomalainen. Niin toinen suomalainen menee mieluimmin italialaisen perustamaan kauppaan, ettei tuon suomalaisen taloudellinen asema kohoa minua korkeammalle. Kun mulla on vaan 250 hevosvoimainen moottoriauton nokassa, ja jos se nyt menestys tuossa kaupassa, niin se olisi taas pian, missä olisi 500 hevosvoimaa. Kadillakin. Enpä mene tukemaan mokomaa. Voisi vielä ylpistyäkin. Rakkaus ei kadehdi. Ei kadehdi, muista tämä. Rakkaus ei kadehdi. Rakkaus ei kadehdi. Vaan jumalallinen rakkaus lähtee siitä perustotuudesta, että siunaa toista ihmistä. Ja toivoo hänen menestyvän paremmin, kun minä olen elämässäni koskaan menestynyt. Raamattu sanoo Jeesuksesta, vaikka hän oli rikas, tuli hän meidän tähtemme köyhäksi, että me hänen köyhyydestään rikastuisimme. Ajattele Jumalan poika, joka oli rikas. Tuli köyhäksi, että meistä tulisi hänessä rikkaita. Eikö ihmeellinen asia? Hän antoi meille esikuvan, mitä todellinen rakkaus on. Ja monet muut ihmiset ovat eläneet todeksi Jumalan sanan
ja rakastaneet ihmisiä, eivätkä ole kadehtineet heitä. Vielä Paavali jatkaa tätä ihmeellistä lukua ja sanoo, että ei kerskaa, ei kerskaa. No tästä minun ei tarvitse tänä iltana nyt sanoa mitään. Täällähän ei kukaan ole koskaan kerskannut tästä kuulijakunnasta. Eihän. Mennään ylitte tuo. Sitten sanotaan, ei pöyhkeile. Ei pöyhkeile. Rakkaus ei pöyhkeile. Ei kotona, ei kylässä, ei koulussa, ei työpaikoilla, eikä muualla. Rakkaus ei pöyhkeile. Eräs viisas sanoi aikoinaan tähän tapaan, että se ihminen, joka pullistuu myötätuulessa, kutistuu vastatuulessa. Ja siinä on valtava totuus. Jokaiselle ihmiselle Jumala joskus suo myötätuulta. Jokainen saa jossakin elämän vaiheessa kokea myötätuulta. Ja kuule, minä nyt lainaan tuo viisaan miehen neuvoa, että pidä nyt huoli siitä, että kun sinulla on elämässä myötätuuli, että et pullistu silloin. Sillä muuten, kun tulee vastatuuli, niin sinä kutistut ja sinä oot kuin vanha pohjolainen plätty, litteä. Niin, eikä ole enää mihinkään. Rakkaus ei pöyhkeile. Ei pöyhkeile. Oi siunattu opetus, mikä meillä on Jumalan sanassa. Mitenköhän nyt tämmöisestä asiasta pitää herätyskokouksessa puhua? Ei iloitse vääryydestä. Ei iloitse vääryydestä. Voi kun mun korvis nytkin soi vanholta ajolta asioita. Äikkis! Kottis! Kettis, kottis, äikkis! Siitäpä sait nyt sen näit! Siitä se tuli sulle. No se on ollutkin semmonen jankura ja venkura ja nyt se sai kerrankin. No. Mutta täällä sanotaan, rakkaus ei iloitse vääryydestä. Ei minkäänlaisesta vääryydestä. Tapahtui vihamiehelle vääryyttä tai ystävällä tai kelle tahansa. Rakkaus ei iloitse siitä. Vaan jos jollekin tehdään vääryyttä, rakkaus kärsii siitä, että jollekin ihmiselle on tehty vääryyttä. Ja jos joku tekee vääryyttä, todellinen rakkaus, jos se on sinussa ja minussa, se kärsii siitä tuon ihmisen tähden, että miksi hänelle tehdään vääryyttä. Miksi hän joutui tuohon tilanteeseen. Rakkaus ei koskaan iloitse vääryydestä, tapahtuu sitä missä muodossa tahansa tässä elämässä. Ei koskaan. Ja jos sinä lankeat iloitsemaan jostakin vääryydestä, mistä tahansa, on pelättävissä, että eräänä päivinä sinä kohtaat juuri ne asiat, sen, minkä ihminen jättää tänne taaksensa, se on eräänä päivänä täällä edessäpäin. Rakkaus ei iloitse vääryydestä. Ei koskaan, eikä milloinkaan. Ja minä uskon, kun Herra on armossaan antanut maailmanlaajuisen hengenvuoratuksen, joka syvenee ja levenee, syvenee ja levenee, niin minä uskon, että Jumala pyhän hengen ja sanansa kautta alkaa ohjaamaan seurakuntaansa korintolaiskirjeen 13 lukuun, myöskin elämässä täällä. Me puhumme paljon armolaajoista ja voi miten hartaasti toivotaan, että voimatekojen lahja ilmenisi. Ja miten minäkin toivoisin, joku minun veljistäni saisi voimatekojen lahjan, että hän sanoisi vain rammalle käsky sanalla nouse ylös. Jeesuksen nimessä nousisi.
Ja monista muista armolahjoista, voi miten hartaasti me toivomme, että niitä olisi enempi. Mutta huomaa, kun sinä luet 12 lukua ja 14 lukua, jos armolahjoista puhutaan, niin sinne väliin on pistetty tämä 13 luku. Tämä rakkauden suloinen ylistyslaulu. Kaunein kirjoitus, mitä Uudessa testamentissa voi olla, joka koskee meitä ihmisiä. Opettavin kirjoitus, mitä ikinä voi Uudessa testamentissa olla, on juuri tämä 13 luku. Harvoin me siitä puhumme, mutta me tietysti tunnemme saarnamiehetkin itsemme niin vajamittaiseksi, että niin kuin kääpiö astus puhuja paikalle, kun aukaisee tämän luvun, niin parempi jättää se tuossa väliin ja hyppää luvun ylitte ja pääsee armolahjoihin. Se on niin mahtavaa, kun armolahjat toimii. Mutta se ei ole aina niin mahtavaa ulospäin, kun rakkaus toimii. Katos, kun rakkauden täytyy joskus alistua, sen täytyy palvella, sen täytyy tulla alemmaksi toisia. Sen pitää toisia pitää parempana kuin itseänsä. Kilpailla toisen ihmisen kunnioittamisessa. Voi että, kilpailla. Haluaisitteko astua kilparadalle tänä iltana kilpailemaan toisen ihmisen kunnioittamisessa? Monilla on semmoinen suuri leka mukana, kun ne kulkee, tai ainakin vasara. Ja kun tulee jostakin puhe ja joku sanoo, minä vaikka sanoisin, että kyllä se Takalan Matti on sitten mukava mies ja hieno seurakunnan paimen, että se on sitten mukava kaveri. Niin siellä joku saattaisi kuunnella, vai niin? Kyllähän siinä tietysti nyt on hyvääkin, mutta mä tunnen sen lähemmin. Kokeilepas huomenna, niin näet minkälaisten ihmisten kanssa sä vaellat. Alapas kehumaan jotakin ihmistä huomenna. Aivan noin vilpittömästi. Ota joku henkilö sieltä, jonka tuo toinenkin henkilö tuntee, ja kehuskelepas sitä hetken aikaa. Sanoit, että kyllä se on sitten suloinen ihminen. Kyllä se on miellyttävä. Sano, se on sitten uskollinen ihminen. Ja kaikki ihmiset pitää siitä. Ja sano sitten vielä, että ja se on aika söpökin, tuommoinen nätilainen. Sitten pidä tauko ja kuuntele. Niin minä povaan sulle nyt jo, mitä vastausta tulee. Vai kaunis. Eihän se mikään erikoinen ole. Onhan niitä nyt komiampiakin ihmisiä maailmassa. Joo, ei millään nainen ei kärsi, että sanoo, että toinen ihminen on siisti ja fiksu ihminen. Se ei käy toisen luonnolla. Ja vielä jos sanoo kehu sen ammattia, että kuinka se menestyy hienosti, että se on aivan etevin sillä alalla. No on niitä nyt etevempiäkin. Mikähän se nyt on? Tietysti se itsestään ajattelee niin, mutta onhan tässä nyt nähty etevempiäkin. Ja sitten ottaa jonkun kaukaisen ihmisen, joka asuu jossakin tuolla rantamilla. Sielläkin mä tiedän, sekin on he paljon etevempi ja parempi, mutta siitä vaan ei puhuta. Rakkaus kilpailee toisen ihmisen kunnioittamisessa. Ja niin sydämeni syvyydestä minä olen iloinnut tämän herätyksen aikana, minkä Jumala armossaan on antanut. Kun otetaan huomioon suuret asiat tässä maassa, niin on alkanut tulla tämä Raamatun sana hiljalleen todeksi yhden ja toisen ihmisen elämässä, että on alettu kunnioittamaan toisia ihmisiä. Toisissa kirkkokunnissakin olevia ihmisiä. Toisissa seurakunnissakin olevia ihmisiä. On alettu kunnioittamaan toisia työntekijöitäkin, vaikkei ne kuulukaan samaan seurakuntaan kuin minä. Ja minusta se on valtava askel eteenpäin, että voidaan antaa tunnustusta toisillekin ihmisille, vaikkei olekaan samassa seurakunnassa kuin minä. Se on Jumalan hengen vaikutus, eikä ihmisten vaikutus. Kukaan ihminen ei minkäänlaisella järkeisopilla, perinnäissäännöllä ja
tavoilla ja kaavoilla ja muodoilla ja käskyillä ja pykälillä ei olisi saanut sitä aikaan. Sitä aikaa vain pyhä henki, joka on vuodatettu meidän sydämimme pyhän hengen voiman kautta. Ja voi mikä sisäinen lepo se on ihmislapselle, kun hän voi alkaa kunnioittamaan toisia ihmisiä ja antamaan arvoa toisillekin ihmisille. Ja ajatella, että joku toinenkin voi tietää jotakin. Joku toinenkin voi osata jotakin. Jumala voi jollekin toisellekin puhua jotakin. Jumala voi jotakin toistakin ihmistä käyttää. Hänhän seisoo oman Herransa edessä, seisoo taikka kaatuu. Voi ihmeellinen rakkaus, mitä se voi saada aikaan ihmislasten elämässä.